Tervetuloa legendaariseen Kenotila Visaan ja Jönköpingin osakilpailuun. Ja voittaja pääsee tietysti tuttuun tapaan Jyväskylän matsipaariin ensi sunnuntaina osallistumaan loppukilpailuun. Ja osallistujana meillä on tänä iltana Jukka Voutilainen, Juuso Hietanen, Pasi Puistola ja Teemu Laine. Ja vanhin saa valita kategorian ensimmäisenä, eli tässä tapauksessa Pasi Puistola. Ja kategoriat on suomalaiset pelaajat HV:ssa, sekalaista ja mitä osaat Jönköpingistä? Mitä osaat Jönköpingistä? Jönköpingissä on jalkapallojoukkue Superettanissa. Mikä on joukkueen nimi ja mikä on teidän kotikenttänsä? Teemu. J. Södra. Mikä on kotikentän nimi? En mä veikkaa, että se on Stadsparken tai joku. Stadsparkenissa ainakin on. No, ei mennyt ihan oikein, mutta annetaan nyt pojo. Stadsparks Vallen on tää kotikentän nimi, mutta J. Södra oikein. Teemu johtaa 1-0. Teemu saa valita uuden aiheen. Sekalaista. Stefan Liif pelaa Sibir Novosibirskissä ja mutta mikä oli Stefanin kotiseura tai kasvattajaseura? Jälleen. HC Dalen. Joo, jälleen Teemulle pisteet. No noin voi sitten editoida. Ja Teemu saa jatkaa. Sekalaista. Bengt Halvarsson on ehkä suurin legenda seurassa, mutta hänellä on 2 poikaa, jotka molemmat on pelannut HV:ssä, David ja Juhan. Kuinka monta kultaa pojilla on yhteensä? Jukka. David 95 ja Juan 3. Oikea vastaus. Oi, kova luu. Ja Jukka jatkaa. Mitä niitä oli? Mitä teidät Jönköping? Kaupungin läpi menee pitkä kävelykatu, jossa on eniten noita kauppoja. Mikä on kadun nimi? Teemu. Tää on paha, mutta mä veikkaisin, että se on Östra Storgatan. Ja oikea vastaus. Teemulle 3 piste. Vittu tämä ihan. Pasi ja Juuso nukkuu vielä. Jari Kauppila-aiheinen kysymys, kaikille tunnettu pelaaja. Kauppila oli mukana, voitti mestaruuden 2008. Ja Andreas Falk kutsui häntä myös nimellä Liitten Kungen. Kuinka monessa ruotsalaisessa seurassa Jari on pelannut? Juise. 3. Väärä vastaus. Eikö mä vihesin kanssa? On, sori. Mä tässä. Ei, Samaan aikaan kun aina mä vastaan tähän levään. En ota. No mä tuun sitten mannena otan vähän. Tää vastassa, ei mulla En ota. Sano nyt. En sano. Sano nyt. En sano. Sano. En sano. Sano. En sano. Sano. 8. Väärä vastaus, Jukka. Näin liian. Oikea vastaus. Pystykö luettelemaan vielä seurat? Luulee Alexan things at home. No niin. HV:ssä on pitkä traditio suomalaista pelaajista. 1979 värväsi HV ensimmäiset suomalaiset pelaajat. Ketkä? Niitä oli 3 kappaletta. Jukka. Pekka Maremäki, Jukka Koskilahti, Hannu Lassila. Oikea vastaus. Allekirjoittanut on pelannut Kanadassa 1 vuoden 2003-2004. Mikä oli AHL-joukkueen nimi? Juki tietää tähän. Mä tiedän. Hamilton Bulldogs. Ei ollut. Eikö ollut? Ei ollut. Ai. Ei ollut. Aika huonoa tiedä. Capital. AHL-joukkue oli kyse. Jaa. Toronto. Joo, mutta mikä oli se? Runner. No niin. Marlies. Viime vuonna pelasi Janne Niinimaa numero 44. Sama numero on käyttänyt toinenkin suomalainen pelaaja. Kuka? Kimmo Peltonen. Kyllä. Kuten huomasitte, mulla on tämmönen hieno paita päällä. Tää on
kunniaosoitus eräälle suomalaiselle koripalloilijalle, joka aikanaan oli yhtä lahjaksi kuin Kobe Bryant. Ja, niin, terveisiä Helsinki.